Tai siis me ehkä sitten... Mä ajattelin, että tapu on ehkä. No, mutta tapu meni johonkin muuhun. Ja eiköhän musta tuntuu, että kuitenkin meidän kaikki on haluttu. Hyvät ystävät! Tohdinko sanoa internetin todellisuudessa ryömivät ja seikkailevat hämähäkkiset, jotka verkon kyynelehtivillä kasteisilla helmimaljoilla kyyristelette. Mitä meidän olisi nyt tärkeintä ymmärtää on se, että ACTA-sopimusta ajavat tahot ovat dinosauruksia. Heidän aikansa on ohi. Me olemme astuneet uuteen aikaan, uuteen informatiikkaan, uuteen todellisuuteen, joka mahdollistaa toiminnan, jossa kykenemme muuttamaan todellisuuden rakenteita. Ja he aikovat sulkea sen. Mitä pirhanaa minä kysyn? Ystävät, anonyymit, jokainen päivä on uusi mahdollisuus postata lisää kuvia itsestänne ja lapsistanne ja hauvastanne ja mirristänne internettiin. Ja me tulemme tekemään sen. Meitä ei pysäytetä, koska me olemme legioona. Me emme anna anteeksi, emmekä me unohda, sillä me olemme. Eli mä oon Ronja Vallinharju ja mä edustan, sanotaanko, että mä edustan niitä nuoria, jotka ei sinänsä ole esimerkiksi puoluepolitiikassa mukana, mutta joita aika ankarasti, jotka ovat aika ankarasti vihaisia tästä asiasta ja joita se liikuttaa. Ja no okei, mä voisin edustaa vaikka Tampereen paikallisryhmää Prometheus-leireille. Kiitos. Ja mä voisin sanoa, että alun perin mun ei sinänsä pitänyt ruveta ikään kuin tiedottamaan tästä asiasta olemaan tässä sen aktiivisemman mukana kuin missään muussakaan. Mut mä tajusin, että mun Facebookissa ihmiset ei yksinkertaisesti tiennyt, mitä on meneillään. Ja sit mä aloin kirjoittaa sinne statuspäivityksiä. Ja nyt mä oon täällä ja mulla on aika hyvä fiilis siitä, että mä ylipäätään teen jotain tämän asian eteen. Ja mä voisin sanoa yhden esimerkin, jonka mä luin jostakin. Elikkä aina ennen, kaikkina vuosisatoina, niin perusperiaate on ollut se, että ollaan syyttämiä, kunnes toisin todistetaan. Mut nyt, jos ACTA tulee voimaan, niin me ikään kuin muutetaan syyllisiksi, kunnes toisin todistetaan. Jos meidän tietokone ja internetin käyttöä ruvetaan valvomaan sillä oletuksella, että kyllä joku niistä kumminkin tekee jotain laitonta siellä. Ja mun mielestä tää on ehdottoman väärin. Kiitos. Onko muita? Haluaako joku tulla huudatteleen tänne vielä vähän näin taisteluhuutoja? Jahas, sieltä tulee. Vasemmalle No niin, moikka kaikki! Meikäläinen tuli puhumaan, kun mulla on ollut aina välillä tapana puhua näissä mielenosoituksissa. Meikäläinen on tosiaan Tahvo Oksanen ja edustan täällä lähinnä itseäni. Ja ei mulla oikeastaan sen niin kuin mielenkiintoisempaa sanottavaa tässä on, mutta syy miksi tulin tänne eteen on se, että tulin nimenomaan kertomaan siitä,
että kaikkien ihmisten pitäisi esiintyä niin kuin yksittäin, yksilöinä, niin kuin internetin vapauden puolesta. Että vähän se on niin kuin ryhmästä huudella, mutta myös yksin meidän täytyy jakaa tietoa ja tota... Niin, yksin meidän täytyy jakaa tietoa myös. Yli puolueen rajojen. Yli puolueen rajojen, niin kuin... Niin, aivan. Ja stop acta! Stop acta! Stop acta! Stop acta! Stop acta! Stop acta! Kiitos. Tuleeko jokereita vielä? Haluaako joku järjestäjä edustaja sitten tulla sanomaan jotain? Olen huolissani teistä. Se on hyvä. Huolenpitohan on varsin inhimillinen asia. Mehän olemme kiitollisia siitä, että ihmiskunta vielä toimii. No niin. No niin, jos kukaan ei enää halua tulla tänne eteen puhumaan, niin voisimme sitten pikkuhiljaa julistaa tämän mielen osoitetuksi, mutta ensin huudamme vielä. Stop acta! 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 Vapaa tieto, vapaa kulttuuri, vapaa internet! Vapaa tieto, vapaa kulttuuri, vapaa internet! Pysäyttäkää akta ennen kuin se on fakta! Pysäyttäkää akta ennen kuin se on fakta! Aktalle! Minä sanon aktalle fakta, mutta emme usko, että ne oikein auttaakaan tähän, joten aktalle hakka! Aktalle hakka!